Aivan uskomattomia taideteoksia saa tehtyä, kun ottaa vaikka tavallista graniittia, niin sitä kun hion, niin sitä ei koskaan tiedä, että mitä sieltä alta tulee. Ja just ajatus siitä, että sinä pystyt tekemään itsellesi kaikkea sisustustavaroita, että sinä pystyt sisustamaan vaikka oman huoneen niillä tavaroilla, mitä sinä olet itse tehnyt, niin se tuntui tosi mielenkiintoiselta. Ja totta kai, että tässä on hyvä mahdollisuus sit kans jatkaa opiskeluita jossain vähän korkeammalla asteella. Minä olen alun perin valmistunut pukuompelijaksi muutama vuosi takaperin. Minä halusin opiskella vähän lisää ja sitten päädyin merkonomi-alalle. Tällä hetkellä työskentelen ohjelmistotalossa tarjouslaskentaohjelmiston parissa. Minä opiskelen hotelliravintola- ja catering-alan perustutkintoa ja myös tulee kokki. Ja siinä samassa minulla on kaksoistutkinto, eli minä suoritan lukion ylioppilaskirjoitukset ja lukio samanaikaisesti. Lauritsalan iltalukiopuolelta tulee tähän samaan pakettiin sit se. Minä halusin molemmat koulut tehdä samaan aikaan. Minä en halunnut pelkkää ammattikoulua, minä halusin ylioppilaslakin. Ja järkevin ratkaisu sit tuntui siltä, että tekee sit molemmat samaan aikaan. Minun mielestä tässä meidän ammattiyhtymässä on tosi hyvä opiskella, on saa tukea monesta paikoista, on mitä ongelmia tai muuta, jos syntyy, niin löytyy kyllä ihmiset, keneltä saa sit siihen sen avun tai muun. Ja opettajat on ollut tosi mukavia ja on ammattitaitoista porukkaa, ketkä tietää mitä ne tekee. Kun opiskelu kesti 3 vuotta, niin joka vuosi oli joku harjoittelu. Ja niitä oli myös muillakin hotelliosastoilla eikä pelkästään tässä vastaanotossa. Minun mielestä se oli tosi monipuolinen. En mie voisi kuvitella, että istuisin missään toimistossa yksin tekemässä jotain semmoista työtä, että pitää olla ihmisten kanssa tekemisissä. Minä halusin tuotteiden kouluttajaksi L'Orealilla ja kaikilla Schwarzkopfilla sun muilla on. Jokaiselle tuotteille on omanlaista kouluttaja. Eli niillä on tuoteryhmiä, mitä ihminen kouluttaa. Esimerkiksi tulee just tänne koululle ja muualle opettamaan, että miten ne tuotteet käy ja mihin niitä käytetään ja mihin erilaisia hiuksia sun muuta. Minä nyt on aina ollut semmoinen ihmisten kanssa tykkään olla ja sosiaalinen ihminen, niin kyllä tämä nyt on ihan selkeä valinta ollut jo pitkään. Jos tykkää olla ihmisten kanssa paljon tekemisissä ja on semmoinen hoitajatyyppi, niin ihan ehdottomasti suosittelen kyllä. No, tämä on aika työläheistä opetusta, että me ei vielä päivääkään itse asiassa olla oltu missään teoriaa luokassa istumassa. Tämä on tämä työmaa pyörittää ja opetellaan siinä lennossa, että tekemällä sitä oppii kaikkein parhaiten. Tähän kuuluu kaikkea perustustyötä ja maanrakennuskoneen käyttöä ja huoltoa ja kiviaineiden jalostusta ja sitten vielä toisen vuoden muurausta. Pääsääntöisesti teen venttiilikokoonpanotöitä. Peruskoulutus oli hyvä, vastaa työtehtäviä aika lailla. Jos tekniikasta on kiinnostunut, niin sit voi koneasennusala olla oikea paikka työskennellä. Siinä kuitenkin pääsee kaikenlaista rakentamaan ihan alusta asti itse. Iso osa jää eläkkeelle tässä näin ihan parin vuoden sisään, että töitä riittää. Valmistuin keväällä 2012 Lappeenrannan ammattikoulusta ICT-asentajaksi ja saman aikaan toteutin myös Lauritsalan aikuislukiossa niin sanotun kolmostutkinnon ja kävin kaikki reaalit myös. Sain lukion päättötodistuksen ja ylioppilaslakin. Nyt siirryin syksyllä 2012 opiskelemaan ammattikorkeakouluun liiketaloutta ja minusta pitää siis sanoa tradenomi. Kyllä, koulutus on vastannut hyvin pitkälti työtehtäviä, että hyötyä on ollut koulun käynnistä siinä suhteessa. Saa tehdä käsillä töitä, saa näyttää taitonsa, tässä hyvä työllisyys tässä näin. Saa hyvin huonekaluja tehty itselleen kotiin vaikka tulevaisuudessa. Omat suunnitelmat on rikostua tuohon raskaaseen kalustoon, eli raskaa kalusto ajoneuvoasentajaksi. Omat haaveet. No se on aina, jos joku tykkää käsillä tehdä ja tänne haluaa, niin totta kai sitten tänne vaan. Isoisä on ollut rekkakuski ja iskä ja eno ja lukion kävi. Ja se ei oikein ollut mun paikka, mutta täällä mä oon tykännyt olla. Mä oon aina tykännyt isoilla autolla ajaa. Niin. Kyllä tällä alalla. Töitä tulee olemaan.
No tää on oikeastaan aika käytännönläheistä, että me tässä ollaan aika hyvin pitkälti paljon. Että 2 ajokoneen puikossa ja sitten motopuikossa, että sitten opettajat on ammattitaitoisia ja oikeastaan ollut ihan hyvää opetusta.